Moi. Ajattelin näyttää pienet ostokset. Kävin eilen keskustassa ja piipahdin pitkästä aikaa Mokkamaassa. Sijaitsee siis kauppakadulla Joensuussa. Ja ostin sieltä Forsmanin sitruunateetä. Olen tätä jo 4 kupillista juonut. Todella hyvää. Ja tuoksuu tähän pussinkin läpi. Sitten kipaisin tänään Carsonilla. Ja ostin sieltä Essensen Lash Base maskaran. Täydennystä on tulossa joko tänään. Mie kävin ennen 3 ja kysyin kassalta. Niin hyö sanoi, että tänään iltapäivällä tai sitten täydennys menee maanantaille. Ja sitten oli lahjapaketteja ja hajuvesiä tarjouksessa. Ostin Eaude Gaga setin, mihin tuli suihkugeeli 75 milliä. Ja sitten tuo hajuvesi. Tämä on 30 millinen. eBaystä tilasin noita sormuspohjia. Montakohan tässä oli? En muista kyllä, mutta tässä oli näitä pohjia. Ja sitten lasikapusseja, mutta nämä on liian pieniä. Laitoin tänään taas uudestaan tilaten, tällä kertaa vähän isompia. Mutta ajattelin näistä kumminkin jotain koristekiviä väkerellä. Ja siinäpä ne olikin pienet ostokset. Oikein mukavaa viikonloppua.